pikkuhiljaa, kyllä, kyllä, oikeinkin hyvä. Koska meillä tosiaankin riittää upeita kisaajia vielä paripukukilpailun muodossa. Me aloitamme numerolla 22, johon kuuluu Suruka ja Elaedan hahmoilla Kahaku ja Fushi sarjasta Fumetsu no Anatae. Kun mangasarja aikoinaan alkoi ja kisaajat tutustuivat siihen, pääsivät sarjan päähenkilö Fushi ja Kahaku heti kossilistalle. Syynä olivat mielenkiintoiset hahmodesignit sekä maailman lore. Asuissa on pyritty käyttämään historiallisen paikkansa pitävyyden vuoksi luonnonmukaisia kankaita, mutta myös kierrätysmateriaalia. Ja asut valmistuivat juuri sopivasti Desuun kaikista kommelluksista huolimatta. Kisaajat haastoivat itseään uusilla tekniikoilla ja kaavoitusvalinnoilla. Heille tärkeitä asioita oli muun muassa asujen pienet yksityiskohdat sekä ennen kaikkea rakkaus hahmoihin ja itse sarjaan. Kiitos. Numerolla 23, Wubudubu ja Hymykuoppia hahmoilla Tsabusa ja Haku sarjasta Naruto. Näiden asujen valmistelu on lähtenyt liikkeeseen vuonna 2018. Pukujen valmistumisen jälkeen niitä on käytetty useissa eri tapahtumissa, niitä on paranneltu ja osia on uusittu, kun kisaajien taidot ovat kehittyneet. Erityisenä intohimona ovat olleet materiaalivalinnat ja yksityiskohdat. Nyt kun Desukon juhlii nostalgiaa, eivät kisaajat voineet vastustaa kiusausta tuoda hahmoja tänne kisalavalle asti. Ja vaikka cosplayta on tullut harrastettua monta vuotta, nämä kisat ovat Wubudubulle ensimmäiset ikinä ja Hymykuopille ensimmäiset yli 10 vuoteen. Ihanaa. Sieltä kiitoksia. Sieltä varovasti miekkaa niin kauhean iso. Koska me jatketaan tästä numerolla 24, Tamameru ja Torukos, hahmoilla Sailor Uranus ja Sailor Neptune sarjasta Sailor Moon. Puhut ovat olleet jo pitkään kisajien kossilistalla, mutta muut projektit ovat menneet niiden edelle. Desukonin nostalgiateema kuitenkin inspiroi viimein toteuttamaan asut. Kisaajat halusivat erityisesti keskittyä pukujen mittasuhteisiin ja siluetteihin. Asujen yksinkertaisesta ulkoasusta huolimatta tekstiiliosien tukirakenteisiin ja teknisen toteutuksen suunnitteluun on uponnut valtava määrä työtunteja. Pukujen valmistuksessa parivaljakko päätti haastaa itseään kokeilemaan uusia tekniikoita, kuten 3D-mallinnuksesta peruukin ventilointiin eli yksittäisten kuitujen solmimiseen. Wow. Kiitos. Kiitoksia. Numerolla 25, Pahvijumala ja Feta in Kos, hahmoilla Trevor Belmont ja Syffa Belnades sarjasta Castlevania Animated Series. Toinen kisaajista ihastui hahmonsa heti ensisilmäyksellä ja samalla ilmeni mahdollisuus toteuttaa unelma cosplay-ryhmästä ja hän kutsui tai itse asiassa pakotti hyvän cosplay-kumppaninsa mukaan. Kisaajat ovat ylpeitä Evafoamin jämäpaloista valmistetuista asepropeista ja ylipäätään pukujen valmistumisesta. Spraymaalia kului runsaasti, ompelukoneeseen meinasi mennä hermot ja kankaiden metsästyksessä melkein lähti järki. On tämä cosplay aika vaarallista puuhaa. Ihanaa, kiitoksia vielä oikein paljon. Tästä siirrytäänkin sitten numeroon 26, Sweet Kitsune ja Mikase, hahmoilla Madoka Kaname ja Homura Akemi sarjasta Puella Magi Madoka Magica. Nämä cosplayt ovat olleet suunnitelmissa pitkään, ensimmäisen kerran jopa 3 vuotta sitten, mutta toteutus siirtyi tälle vuodelle. Tänä vuonna tulee nimittäin täyteen 10 vuotta siitä, kun toinen kisaaja kossasi ensimmäisen kerran ikinä, ja silloin hän kossasi juurikin Homuraa.
Puvuissa on testattu paljon uusia ja vieraita tekniikoita, joista kaikki eivät kuitenkaan päätyneet lopullisiin asuihin. Marokan alushameessa on mitä? Yli 50 metriä organsaa ja Homoran puvussa kallein kangas on sukkahousuissa. Sukkahousujen timantit on maalattu kynäruiskulla ja proppien hiomisessa on käytetty kaikkien omien varastojen hiomapaperit. Sukkahousut on kyllä aika kalliita. Kiitoksia. Numerolla 27, Alter Reality ja Swiggeri, hahmoilla Fuwawa ja Mokoko Abyssguard, lähteestä Hololive English Advent. Voiko olla suloiset VTuber-kaksoskoiratytöt, joilla on samat lempivärit ja estetiikat kuin kisaajilla, oikean elämän kaksosilla? Tämä oli selvästi kohtalon sanelemaa. Näitä pukuja tehdessä kaksikosta oli mukava keskittyä yksityiskohtiin, kuten 3D-printattuihin vyönsolkiin ja hartsivalettuihin korukiviin. Korvat ja hännät ovat pukujen ehdoton lemppariosa. Kisaajien mielestä ehdottomasti parasta on olla superpörröinen. Bau bau! Kiitos. Sitten numerolla 28, kamera Somi ja Elisha, hahmoilla Ininia ja Iquin sarjasta Witch Hat Atelier. Nämä kisaajat kertovat omista puvuistaan seuraavasti. Arvaatteko, kumpi on kumpi? Tämän hahmon mystisyys ja teatraalisuus on kiehtonut kisaajaa hahmon ensiesiintymisestä asti. Puvun viitta ja haalarikangas on värjätty käsin ja kengät on tehty itse nahasta. Silkkiseen viilostakkiin on hyödynnetty historiallisia tekniikoita ja tässä puvussa on uskomattomat noin 200 käsin tehtyä tupsua. Tämä toinen puku taas lähti halusta toteuttaa hahmon hatun mahdottoman oloinen nauhoista muodostuva lieri. Perukki on pelastettu vaatekaupan mallinukelta yli 10 vuotta sitten. Sauvaan on uudelleen käytetty vanhojen kossien proppien vorblaa, ja tämä puku peittää sattumalta myös kisaajan yli 40 tatuointia. Mahtavaa, kiitos. Näkeekö sieltä edes mitään? Numerolla 29, Minnalla Banana ja Temno, hahmoilla Tsunade ja Jiraiya sarjasta Naruto. Molemmat kisaajat ovat pitkän linjan Naruto-faneja ja sieltä valikoitui kossattavaksi ensin Jiraiya. Koska Orochimarun meikit luultavasti leviäisivät Desukonin kuumuudessa, niin oli Jiraiyan vastapariksi helpompi valita Tsunade. Puvuissa päänvaivaa aiheuttivat mittasuhteiden muuttaminen puvun kantajalle sopivaksi sekä niin sanottu karvalakki, eli Jiraiyan hiukset. Lisäksi hitaajaten liittäminen hattuun tuotti harmaita hiuksia ja lopulta tuo otsapanta kiinnitettiin päähineeseen fuusiokeinoin. Ihanimmat asiat toteuttaa olivat Tsunaden tunnettu uhkapeli, happitakki ja tuplaponihännällinen perukkikampaus. Oikein paljon kiitoksia, kiitoksia. Ja jääkää tosiaankin siihen sitten vielä yhteiskuvaan. Eli otetaan kaikki pari cosplay-kisan kisaajat takaisin lavalle. Annetaan heille myös raikuvat aplodit. Ja taputtaa saa, kyllä, sieltä tullaan ja saavutaan. Ja portaita kaikki varovasti, mikään muu ei ole sallittua. Haluaako kameraväki, että tiivistetään? Saatte tiivistellä siellä, jos joku pääsee hienoissa puvuissaan vaikka kyykkyyn tai istumaan, niin se olisi tosi kova, oikein loistavaa. Täällä kuvaajat tekevät akrobaattitemppuja, että saavat kaikki kisaajat mahtumaan. Täysi vörttiä. Se on vaarallista olla myös cosplay-kuvaaja.
Tanssitaan muutama. Hyvä, nyt kiitos. On saatu. Aivan mahtavaa. Aplodeja vielä. Kiitoksia hei teille kaikille. Menkää niitä portaita tosi varovasti. Mä ainakin pelkään vähän portaita. Cosplay-kengätkään ei tunnetusti ole mitään kaikkein mukavimpia. Helpoimpia. Matalimpia. Niin. Oikein kokoisia. Mitä näitä nyt on? Ja sitten vielä kun kädet on yleensä täynnä proppeja. Niin. Joo.